Siellä oli varmaan hauki kuule. Joo. അമ്മന്റെ ഒരു വിളിച്ചാ എന്നാ പിടിച്ചാന്ന് ഹെൽപ്പ് ചെയ്യാൻ പുള്ളിയെ എന്നിട്ട് പിടിച്ചോ ആ വെക്കാം Mennään tuonne poispäin täällä. Hei, tuossa oli varmaan hauki keskellä. Siinä olisi ollut hyvä kala toi. Mä arvasin, että näitä on täällä. Iso haukki oli siellä. Nää on tällaisia, kato, nää tulee kato syömään sitä hauen 6 kalaa. Oh, hyvä. Vedään se juonoa. അതെ Haluan mennä niin. ഇതിന്റെ ഇടയ്ക്ക് വന്നിട്ട് കളിക്കുന്നതല്ലേ Ei se hauki mene sinne katiskaan, jos näitä on siellä. Se ei mene sinne pyydykseen. Tander. Arvasin, että siellä oli näitä ahvenia. Oho. ഏയ് ഇതിലുണ്ട്. അതെ നീ കൂടെ ഇവനെ Voi toinen. Nyt pitäisi tehdä suunnitelma. Minkälainen suunnitelma? Kuka haluaa? Haluatte sitten noita kaloja? Se on hirveän ruotoinen kala. Okei. Saanko ottaa yksi? Mitä? Saanko ottaa täältä yksi? Niin, no mä en meinaa ottaa niitä. Mä lasken pois. Okei. Onko syöttävä? Mitä? Onko syötävä? On se syötävä kala. Ne toiset savustaa sen. Okei, joo. Toiset savustaa sen. Joo. Toiset savustaa sen lahnaan. Se on ruotainen kala. Siinä on niitä luita on paljon. Okei. Ja sitten uunikalana tekee sitä. Okei, joo. Et sä ottaa juttaa täällä? Semmosia kaloja? Mitä? Et sä syö semmosia kaloja? Kyllä. Joo. Se on ihan uunikalana, että laittaavat sitä kanssa. Tarvaa mitä? Mä menen tuohon maihin ja mä otan sen katiskan ja mä menen tonne, meinaan sen isoimman sieltä ottaa sitten tänne päin. Joo. Sieltä pohjasta. Mä pääsen tonne maihin. Tai en mä tiedä, oikeastaan mä voisin tästäkin saada nyt. Aika komea on tuo iso. Iso lahna on tuo. Kato, täällä on tällaiset nipsut. കളയാൻ പോണേ Nyt se näkyy siellä. Joo. Niin. Joskus vähän kääntää. Tuonne sisään päin tätä käytävää. Täällä.
Se on siinä. Olkoon siinä. On se. Hyvä. Hyvä. Tästä on muutettava. What's the inside? Water. Se on nyt siellä. Mitä muuta voi? ആറ് മീൻ കിട്ടി, അതിൽ 2 എണ്ണം മാത്രം എടുത്ത്, ബാക്കി കളഞ്ഞു. No odotatko, mä nostan tänne ensin pois tämän moottorin. Joo.